Morjesta! Tällä videolla tutustutaan JCX edulliseen RC-autoon. Videosta löytyy myös vinkkiä pieneen korjaukseen ja parannukseen. Tervetuloa videolle mukaan! Joo, innostuin tekemään pitkästä aikaa videota ja rohkaistun eka kertaa tekemään videon näin oman äänen kanssa. Olen tosiaan tykännyt aina Scala RC-autoista ja varsinkin maastoautoista. Nyt kokeillaan tässä, että voiko edullisesti saada sellaisen auton, millä olisi mukava harrastaa ja joka miellyttäisi silmääkin. Ja tämä auto on 1.18 skaalan kokoinen ja vielä minusta aika sopivan kokoinen. Helppo kuljetella mukana ja vaikka repussa ja kiinnostavia ajopaikkoja löytyy hyvinkin helposti. Minusta tämä vihreä väri mikä tässä nyt on, niin on kyllä ihan kiva, että miellyttää omaa silmää. Lähdetään katsomaan, millainen laite minulle nyt tuli paketissa. Tässähän tulee radio ja akkuauton mukana ja ainut mitä tarvitsee hankkia erikseen niin on sitten patterit radioon ja ne on AA-patterit. Heti alkuun voisi mielenkiinnon vuoksi kurkata, että missä varauksessa akku tulee tehtaalta. Kenno ykkösestä, että mitä täältä löytyy. 4 volttia. Toisestakin 4 volttia. Tämähän oli oikein hyvä. Se on noin 80% kapasiteetti. Akun paikkaan tässä autossa on tällä konepellin alla ja täällä on itse asiassa hieman suurempi tila, mitä tuo akku on. Että tähän on mahdollista ottaa varmasti jonkun verran suurempikin, mikä on hyvä juttu. Että taas kokonaispituutta tuolla niin 62 milli, eli noin 60 milli ehkä. Ei ole ihan neliskanttinen tämä tila, niin sitten leveyttä niin 29 eli 25 jos ajattelisi, niin voisi olla ihan sopiva ja 14 milliä on tuo korkeus, tuossa vapaa korkeus kannen alla. Nopeuden säädin toimii kyllä yllättävän hyvin. Tällä pystyy ryömimään tosi hitaasti esteen yli. Toinen huomio on, että tästä ei lähde vinkuvaa ääntä.
Radiossa on hieman klappia eteen ja pakille. Vaatii hieman totuttelua, että saa pehmeästi hallittua kaasua. Ohjaus on sen sijaan vastaa tosi hyvin. Verrattaanpas koko eroa tällaiseen VPL:n 1/16 maastokurma-autoon. Tästä nyt kyllä lavaa uupuu. Kuvassa on näkynyt irtorengas, niin tämä on kotoisin tästä autosta. Nämä autot on oikeastaan aika lähellä samaa skaalaa. Diskohan on 1/18. Renkaat on RC-autossa aina kiinnostavia. Katsotaan minkälainen tilanne tässä on. Vannekoko on standardi 1-tuumainen. Offsettia olisi saanut olla skaalahengissä ehkä hieman vähemmän, että sopisi paremmin tuonne korin sisälle. Tässä on tarjolla helppo ja ilmainen päivitys. Otetaan vain nämä foamit pois. Tämä auto on itsessään niin kevyt, että tuskin rengas sortuu alle eessäkään. No, ehkä jos lisäpainoa kun tulee. Joo, heti parempi. Kumin pinta on ehkä pikkasen liukas, mutta muistetaan, että tämä ei ole crawleri ja hinta huomioiden vielä. Joo, kyllä tämä vaikuttaa nyt paremmalta. Hyvä homma. Mutta sitten auto saamui tässä kohtaa pöydälle. Olot vilikko, mutta mitään ei tapahtunut. Ja katsotaan, onko akku tyhjä. Kyllä se nyt siltä näyttäisi 3,2 volttia ja toisessa kennossa hieman allekin on jännitettä. Tyhjä se on. Jos tässä kohtaa testata samalla, niin mukana tullut USB-laturi, että minkälaisella virralla tällainen lattaa tyhjää akkua. Kytketään USB-doktoriin ja koetetaan mitata. Vajaa amperi, ihan hyvällä tehollahan tämä antaa noin 0,9 ampeeria. Niin, akkuhan on nyt aika tyhjä, niin kiinnostaa kovasti, että mikä se on kapasiteetti. Vaihdetaan laturia. Hetken oli kiinni tuossa USB-laturissa, ehkä minuutin tai pari, joten ihan tyhjästä nyt ei lähde tässä, mutta kokeillaan. No niin, nyt akku olisi täynnä ja mittari näyttää 379 mAh. Tätähän sieltä ei todellisuudessa ulos saada, mutta
Toisaalta akku ei ollut ihan tyhjä alussa, joten lähellä luvattua kapasiteettia 380, niin tuo varmasti on ja ihan hyvä juttu. Nytpä alkoi ongelmat. Ajelin täydellä akulla noin 5 minsaa ja auto kuuli täysin. Valot vain jäi vilkkumaan. Harmi, kun ei ole tästä kohtaa videota. Mulla oli kamera, eli puhelin oli laturissa juuri silloin. Ja sitten tuli mieleen, että Duju RC-kanavalla kävi kaverille just samalla lailla vertailutestissä oli FMS-auton kanssa. Ja sitten vielä kommenteissa oli vinkki, että voi johtua hyvinkin tuosta vaihdeservosta. Et ruvettahan tutkimaan. Ajattelin, että mitataan virrankulutus. Jos tosiaan servo jääpi kantamaan, niin sehän kuluttaa akkua ja saattaa rikkoa elektroniikkakin sitten. Onneksi auto vielä heräsi, kun hetken aikaa lepäsi ja ehkä jäähtyi. Mulla sattuu olemaan noita JST-liittimiä pienellä piuhan pätkillä, niin tästähän saa näppärästi kytkettyä näillä niin virtamittarin väliin. Katsotaan. Katsotaan, että ampeeriasennosta on mittari ja sitten on myös plussa on ampeeri. Tämä on pikkasen jännä juttu. Toivottavasti ongelma olisi tässä, että muutenhan toi meinasi, että autoelektroniikka on aika susi, että kuolee heti. Että toivottavasti vika rupesi löytymään täältä. Jaha, 0, vajaa 10 100 milliampeeria, 80 milliampeeria on valot päällä. Ja vaihde on nyt vapaalla ja nyt hieman kierroksia, niin joo, 250 milliampeeria. Sitten kakkosvaihe kytkety noin. Ja siellä ei ole paljon kyllä kulutusta. Alle 100 milliampeeria. Nyt jälleen vapaalla. Siellä samaan verran. Ja nyt jännää. Ykkönen. Oho. Joo, kytkeytymisen jälkeen yli 300 milliampeeria. Kyllä täällä saattaisi olla se ongelma. Joo, tässä on vielä se juttu, että kun se on nimenomaan ykkösvaihteella, niin siinä on koko ajan yli 300 milliampeeria lisäkuormitusta, millä ajetaan niin kuin koko ajan. Tai ainakin itsellä niin se on aina ykkösvaihteella. Kakkosella huomattavasti vähempi, että jos olisi kakkosella ollut, niin tuskinpa olisi tullut vastaan itselläni tämä ongelma. No ei kun rohkeasti vaan muutaman tunnin vanhaa autoa purkamaan ja mahdollisesti korjailemaan, että tällaisiakö nämä britit sitten on. No vitsinä. Hetkinen, täällähän on muuten servo ihan lämmin vielä. Kuitenkin jonkun aikaa tässä jo huilannut, niin se on oikeasti lämmin. Tässä hieman pyöritellään autoa epätietoisena, kuinka servon saisi tästä nätisti irti, mutta liitän tähän kuvaan. Ratkaisu oli noin ruuvit tuosta, niin sen jälkeen tuo vaihteisto nousee siististi esille ja nyt päästään niin kuin ongelman ytimeen. Tässä ollaan nyt ykkösvaihteella, sitten vapaa siitä ja kakkonen.
Ja tässä tuntee ihan, että tuo ykkönen jääpi kantamaan. Ja sen muuten kuulee ihan korvallakin, että pieni sirinä tulee siitä, kun se painaa. Tässä tilannetta korjauksen jälkeen näyttää mukavasti kytkeytyvän, eikä kuulu surinnaa, eikä tunnu, että ylimääräistä painetta jäisi, ei ykkösellä eikä kakkosella. Me päädyin tuossa niin kuumalla neulalla tekemään uuden reijän tuohon alkuperäisen yläpuolelle, että liikevara on nyt pikkasen lyhyempi ja se tuntuu nyt riittävän tässä kohtaa, niin annetaan olla näin. Sittenpä se jännittää testata, että miten tässä kävi. Joo, nyt kun ei ole valoja, niin tosissaan 0,4-0,5 on tuo pohjakulutus ja tuolla vapaalla. Sitten ykkönen. Joo, se on nyt täysin nollassa, ei ole ylimääräistä kulutusta. Entäs kakkosella? No sinne jää aavistus, mutta tuo on niin pientä, että ei mitään merkitystä. Joo, kyllä uskon, että tämä korjaus nyt tässä kohtaa on ihan toimiva. Tämmöiseen pitää ehkä varautua näihin edullisten autojen kohdalla. Tästä huomaa, että nämä säädöt, tässäkin nyt ei varsinaisesti mitään vikaa ole, mutta tuo mekaaninen säätö tulee vaihdeservolle, niin se on hieman pielessä, niin se aiheuttaa sitten tämmöistä murhetta. Nyt en tiedä, jaksaako kukaan enää katsoa tänne asti, mutta ajattelin tehdä vielä tähän niin pienen säädön jousitukselle. Tässä on mahdollisuus pikkasen säätää iskaritolppaa ylemmäksi. Siinä on rungossa toinen reikä näkyy olevan valmiina, niin saadaan korjaa hieman alemmaksi ja vähän semmoinen skaalamaisempi on ulkonäkö sitten. Olisi mukava kuulla, jos jollakulla on kokemusta tästä autosta, että onko ollut samanlaista oiretta tässä, mikä tässä yksilössä nyt oli tuon vaihteistoservon osalla. Pitää katsoa, että teinkö tähän nyt sitten minkälaisia niin sanottuja päivityksiä, että monethan vaihtaa heti iskarit ja renkaat, mutta en tiedä, noikin iskarit niin hitaassa skaala-ajossa, niin en tiedä, onko sitten öljytäytteisellä suurta merkitystä, että toki jos saisi pikkusen pidemmän sitten iskupituuden, niin olisi vähän niin kuin enempi fleksiä siellä, niin olisi mukavan näköistä. Ja renkaatkin, niin ehkä painotuksen ainakin eteen, mutta katsotaan. No niin, nyt kun ollaan saatu pajalla hommat valmiiksi, niin lähdetään nauttimaan ilta-aurinkoon ensiajelusta.
Nätti ilta ja hieno auto. Tämähän on laatuaikaa. Kuvaan tässä toisella kädellä kännykällä ja ajan toisella autoa. Pahoittelen, tää tulee hieman epävakaata kuvaa. Peukuta ihmeessä, jos tykkäsit videosta. Itelle tämä video yhdessä uuden auton kanssa on ollut ihan opettava ja mielenkiintoinen. Katsotaan, jos vielä jatkoa seuraa, joko tähän diskoon tai sitten muihin mielenkiintoisiin aiheisiin. Mut se on morjesta. Ajellaan pikku hetki vielä.